Hyvät jänttisukulaiset, kutsuvieraat ja muu juhlaväki. Olemme nyt kokoontuneet tänne Hankaveden rantamille, missä sukumme kantaisä Laurentius Laurentii Jentse, Rautalammin ensimmäinen kirkkoherra, 1500-luvun lopulla käyskenteli omistamansa Konnekosken tilan mailla. Muutamat meistä kävivät täällä jo kesällä 1986, kun edellisenä vuonna perustetun sukuseuramme ensimmäinen sukutapaaminen aloitettiin tältä pihalta osana Rautalammin 425-vuotisjuhlia. Silloinkin oli tällainen samanlainen hieno keli. Tänään me täällä juhlistamme sitä, että muistoksi tuleville sukupolville olemme saaneet aikaiseksi kantaisä Laurentiuksen muistomerkin tänne Törmälän navettakirkon seinälle. Tämä tapaamisemme täällä on päätepiste 5-vuotiselle prosessille, sillä toukokuussa 2017 Pohjois-Savon jänttien jäsentapaamisessa nousi esiin kysymys, miksi suvun kantaisällä ei ole muistomerkkiä. Ja niinpä sukuneuvosto päätti käynnistää selvityksen, miten sellainen voitaisiin hankkia. Syksyllä 2020 sukuneuvosto päätti sitten lähteä toteuttamaan muistomerkkihanketta muotona reliefi, joka sijoitettaisiin tänne kantaisän aikoinaan omistamalle ja asuttamalle Konnekosken tilan maille tänne Törmälään. Alkuvuodesta 2021 toteutettiin sukuseuran jäsenistön piirissä ideakilpailu reliefin aiheesta. Raati valitsi parhaaksi nimimerkin Uuden aikakauden airut. Ja idean esittäjäksi paljastui Ritva Kokander Tervosta ja ilmiasun toteuttajaksi Matti Laitinen Kuopiosta sekä näiden toimijoiden yhdistäjänä Tarja Laitinen. Valintaraadin mielestä tässä ideassa tulee hyvin ja pelkistetysti esille kantaisä Laurentiuksen työn uudistava ja satoa tuottava luonne. Laurentiuksen omaa historiaa kuvaa hänen sinettikuvionsa, joka löytyi Tukholman kuninkaallisesta arkistosta 1570-alun hopeaveroluettelosta. Muistomerkkiin liittyy myös messinkinen historiataulu, jonka tekstin ovat koostaneet Tauno Jäntti ja Esa Jääskeläinen. Ennen muistomerkin ja historiataulun paljastusta haluan vielä sukuseuran puolesta lämpimästi kiittää kaikkia projektiin osallistuneita. Kilpailuesitysten tekijät, valintaraadin jäsenet, kuvanveistäjä Tapio Kettunen, Lapinlahden taidepalkimo ja Kirsi Siponen, Savon Kilpi Oy, kaikki projektia rahallisesti tukeneet tahot, täältä Törmälästä Matti ja Sari Varis, muistomerkin paikalleen kiinnityksen toteuttaneet Teemu Väisänen, Kari Väisänen ja Matti Laitinen sekä erityisesti sukuseuramme emeritusesimies Esa Jääskeläinen, joka aikaa ja vaivaa säästämättä on vetänyt koko projektia alusta lähtien saakka aina tähän kunniakkaaseen päätepisteeseen saakka. Ja nyt on tullut aika paljastaa muistomerkki kaikkien nähtäville. Pyydänkin Jänttisuku ry:n kunniajäseniä Tauno Jäntti ja Esa Jääskeläinen poistamaan verhon. No niin, siinä se nyt on. Nyt luovutan puheenvuoron vielä Ritva Kokanderille, joka kertoo vielä vähän tarkemmin idean taustasta. Ole hyvä, Ritva. Niin, kerron mielelläni teille tämän muistomerkin tarinan, miksi siinä on juuri nämä kuvat. Minä näin. Kun viime vuoden toukokuun Laurentiuksessa kerrottiin kantaisämme muistomerkkihankkeesta, minä näin heidät.
köyhän kansan erämaan asujat uupumuksen kipuhartioillaan. Kasket savusivat ja kivien lomassa kasvoi leipä paremman toivossa. Näin kruunun ja kirkon ensimmäisen viranhaltijan Laurentius Jensen seurakuntansa alueella liikkumassa pitkiä taipaleita, patikoiden, salmia ja selkiä soutaen ja hiihtäen hevosen reessä ja kärryissä, rankkasateessa ja helteessä. Laurentius oli todellinen uuden aikakauden airut. Ei Laurentius tehnyt työtään yksin. Hän eli näiden ihmisten kanssa, näiden ihmisten keskellä, näitä ihmisiä varten. Minulle oli heti itsestäänselvyys, että muistomerkissä ovat läsnä he kaikki. Jokainen heistä ansaitsee kiitollisuutemme ja kunnioituksemme. Tästä alkoi ajatuksen myllerrys, mitä se voisi olla. Oli päivän selvä, että Laurentiusta edustaa hänen sinettinsä. Mitä muuta? Viljan tähkät kuvaavat alueen ihmisten työtä. Ja näissä tähkissä he ovat kaikki, jokainen. Hyvät ystävät, tässä muistolaatassa he ovat kaikki. Uuden aikakauden airut ja erämaiden uudisraivaajat. Parhaimmillaan menneeseen katsominen on hyvä näköalapaikka. Elää tätä päivää ja tähytä tulevaan. Nähdä sukupolvien ketju, oma sijansa siinä. Ja tämä hyvän elämän hyvä kolmisointu. Ajattelemme kiitollisina menneitä sukupolvia. Ja toivomme hyvää nyt eläville ja tuleville sukupolville. Sukupolvet ennen meitä, vaivain teitä, ovat tällä kulkeneet. Valossa ja pimennossa, ahdingossa, uskoneet ja toivoneet. Tällä me nyt vuorostamme vaellamme tietä sukupolvien, niin kuin lapset aikanansa taivaltansa käyvät meitä seuraten. Tämän Ritva pyysi minua teille viestittämään tämän oman puheenvuoronsa jälkeen. Imatralla nämä suunnittelutyöryhmän, voittaneen idean suunnitteluryhmän jäsenet eivät olleet paikalla ja silloin esimies totesi, että heidät sitten huomioidaan tässä tilaisuudessa. Eli Ritva, Tarja ja Matti, tuletteko tähän Framille? Paljon kiitoksia teille kaikille, jos sulle sukuseuraajien puolesta. Ja hyvää jatkoa. Samanlaisia lisää.